もういい。Mä menin kotiin päin pelaamaan FV. Näin jäi ien päivä. Kuules linnun lauluääntä. Häh? Joo. Mitä te olette antaneet niitä päivässä? Lahja. Kerro mun tuohon alapuoleen kommentti. Joo. Taas mulla hukku päästä. Oops. Mulla S3 nini. Taas mä sanoin sen monta kertaa. Sanonut. Sorry. Mulla on 3-1 ilan jo. Ja olla joku ovia tilannut mun kanavaa, niin on 3-2. Mä halusin 40 tilaajaa. Tai 100. Missä 100? Mulla on Facebookin nimeltä Joonas Sarajuuri. Myytetään mua kaveriks, jos tahto ne. Joo. No moi. Popeta, käsitä senttiä. Muotin pois se mitä sai mukaani maakunta matkoitaan. Mua suurella ei se mitä vei, mutta sinua kaikki tää myöntää. Olen ennenkin heittänyt kravatin pois, vaara myötän pikkoisen säännellä pois. Kumarhella näin, sun ainoan on sulla ylöspäin. Mun on kasvattu 20 senttiä vaan, siinä siihen kostuis mitään. Pari kymmentä vaivasta senttiä vaan, sulla tuli laulahtamaan. Pari kymmentä senttiä vaan. Mä laittelin rasvaa, ja siellä olikin. Simoin, ettei tein, on nuoleskeni. Mä löytän, mut vielä heti mä aavistelen. I'm going to go to the next one. Pari kymmentä senttiä vain. Älkää naurakko tai piltantoo. Tai jotain sinusta, älkää puhuko mitään minusta videoita. Sitten mä
Only in the key, the new chromatic boys, where I met the big boys, the little boys, come by the night, so I know on the sky. Body to met that sent me away. Your summer has turned to be back on the skis. It can be cold, so don't scrap the lap body. Cool as a cool as a man, some better as a white belly. It can be so old, be look new, you're in the bottom. Why you skate so dust? Put the sad and foolish on a boy's value. Why you skate so dust? It's a little bad now. Hey, say how. Good sad art, this is. Raha could he says, son of God, it's beauty on the knee. Much Raha, many of us, more caring. Left valley boy, he's sat here and boy, he's dark as he needs. Why you keep so dark? As I end who lives on a boy's value. Why you keep so dark? With Asian American. Hey, say hello. Why you going back in? Turn on the guy scene. Sit on your energy, also air signal. Please, please.
real bim, boom, ka. Boom, ka, boom, boom, ka. Boom, ka, boom, boom, ka. En la la, me busco, ka. Yo te quito, se cotizó, ka. Yksi nainen ilta, muuren it posulee, ja mukaan mä syöin. Taas yksi nainen ilta, jota lähdit kuulemaan, ja jäi muun omaan. Minne sä meet? Mitä sä teet? Kenelle voi puhua? Kenelle voi puhua? Kun sä olet kaukana. TV-ruudun jälmin syli. Ilman sua vai kylmä tuli. Tiedän, että haluan sun palaavan. Mä sua odotan. Ja elämän ilon katotan. Tiedän, että haluan sun palaavan. Taas yksi näinen ilta. Omia juttuja sä teet. Ja pois musta meet. Taaks yks sulle tärkeä silta, jota en saa ylittää, sanois vähän mennessään. Minne sä meet? Mitä sä teet? Kenelle voi puhua? Kenelle voi puhua? Kun sä olet kaukana. TV-ruutuja lämmin sulle. Ilman sulla vain ymmärtyni. Tiedän, että haluan sun palaavan.
my sword, on, on, on. Yeah, I never need on, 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 on. Near a, it, a hard one, so follow on. Wanna eat this, or not, no. Yeah, eat this, but let's call out, no. Yeah, do, the ice cream. Yeah, let's call out, no. Whoa, whoa. Yeah. They may know, do you let me swim? In my swim, I feel my coolie. You're not eat the hell one, boom, la, la, la. Match one, oh no, yeah, let me run, but no, no, yeah, in the hell one, from the hell one. Match one, oh no, me surely. In my soul, I hear my truly. Yeah, not in the hell one, from the hell one. Match one, oh no, yeah, let me run, but no, no, yeah, not in the hell one, from the hell one. Älkää naurako oikeesti, tai ärsytkääkö, jos mä laulan opini. Vähän väärin meni. Mo. Miltä sanot lempää? Kuin kiitä, duunit kuin lesetä. Melko nattuu, äänes joka lyhiin. Sen kaittuu. Miltä, nohdus lämmen. Se miltä, kuvaamme uudelleen. Lehdessä laa, sua tarkkailen, pelin pelaat, sä kortin viimeisen. Vaikka maailma häärii, mä vuoksen sun matkasi. Vielä kuolema porteilla helvetin oikeasin. Mä me todistaa mun mitään. Sä me todistaa mun mitään. En lasteni, mä elän itselleni. Maahan löit mun polvilleen. Haamat tuskin arpeen tulee. Tosen niinhän mä aina teen. Suuntaan toiseen. Valon ja huomiseen. Vaikka aina määrin ilmaisen syys matkasin. Nää kolemat morreilla helvetin oikeasin. Ne me toistaa mun mitään. Sen on mun sanon mitään. Sen laseni. Mä elän itselleni. Vaikka maailma ääniin, mä vuoksen sun matkasin. Vielä kuoleman porteilla helvetin poikesin. Mä nyt todistaa mulle mitään, sen oina saa sun mitään. Vaikka maailma ääniin, mä vuoksen matkasin. Vielä kuoleva porteilla helvetin poikesin.
Ain't no midnight, no more midnight. Sun in the sun, sun's been at midnight. Yeah, why come I in my eye, rainbow walks and sun, but the cousin. Yeah, like falling back for day, like hailing with you, boy, kissing. Ain't no midnight, no more midnight. Sun in the sun, sun's been at midnight. In constantly, my land is a lady. I can look for you, my God's a good swan. I can look for you, my mood, not mood, too. So long, then. More than a own movement. Kyllen oskellaan on ottaakin lopun noilla turhaan rakkoittaa. Hakellot sukoivat, mutta puuttuu sulanen. Meni polttaani plattuluksi ja mä tappelun hävisin. Tulin kunnolla kotiluksi taakse nakki iaksin. Kumpiin No. Kyynel koskellaan, odottaa kirkon portailla, tulaan katsotaan. Häkellot soiva, mutta muuttuu sulanen. Menot lunakkaseeni, kunnon hoitaman toksi. Tiedon kunnolla tunneeni, viirustat jäänyt ennenkin. Vasta nostavan, noin kaamassa on peilettuun. Onnet on uskonut ennen mun sijaan, jota vielä niin rakastan. Häkellot soi, juhlat annetaan kotkuen. Häkellot soivat, mutta uutuu. Sulla ennen mun sijaan on huuden. Kyllen koskellaan, odottaa muuttumoi, vaivattuun ottaakaan. Häkellot soivat, mutta puuttuu sulaneen. Häkellot soivat, kansain kutsuen. Häkellot soivat, mutta puuttuu. Sulanen morsion on hulkunen. Kyynel kokeillaan odottaa kirkon portailla kuvaan rakkaitaan. Häkellot soivat, mutta puuttuu sulanen. Älä äänsä, on noin naura. Moi, mä laulaa. Jesse Kaikuranta vie mut kotiin. Tiedätkö, mikä tekee K-Raudan työvälineosastoista Suomen parhaat? Työvälineosastot on uudistettu asiakasta. Tule ostamaan, mä myyn missä on. Hyvää rakkautta. Rikotuina taskussa. Kaupan päälle saat. Tule hakemaan. Mä valmiin oon. No tuli kaisteissa. Sitä matkaa laukussa. Kaupin muuttumaan. Valmis muuttumaan. Vie mut kotiin.
Mutta iluteleen. Laita mun pää jäsenään laitoilleen. Koskee mua niin, en voi mennä unohtaa. Kuka on se, joka minun omistaa? Vie mut kotiin. Linnalla mut vieri sisään. En mä pyydä liikoja. Mennään alan taivasta. En anna tän hoita nyt riskillä vaan. Rakkaus saa tässä tuttaa. Nyt ei vaihtaa, jos alkaa juttaa. Vie mut kotiin. Vie mut kotiin uudelleen. Laita mun pää ja sydän paikoilleen. Koskee mua niin, en voi enää unohtaa. Kuka on se, joka minun omistaa? Ja mä en varhaani ja enemmänkin. Et sä mennä milloinkaan. Mä annoin sen. Sä korjasit mun taas. Vie mut kotiin uudelleen. Laita mun pään ja sydän paikoilleen. Koskee mua niin, en voi enää unohtaa. Kuka on se, joka minut omistaa? Kuka on se, mikä minut omistaa? Vie mut kotiin. Kommentoi, jos tykkäsi, maina tykkäs, nappula ja liikkeen vois maina ja suu Joonas täällä, moi. Päivää taas kaikille. Suun minä täällä taas. Arvatkaa kuka sun minä. Eli Joonas. Jep. Mitä tässä puhuis? Vaikkapa siitä. Mä sain eilen melkein muovin. Mulla olis yks nappo olis ollut eilen. Ei ne. Nyt 95 infected resistance. Tervetuloa missä kommenteissa, missä olisi hyvä noin tue puhelimella. Oho. Tämä tän varmaan mä teen se jalkapallon video noin. Oho, sori. Noin 19. Tai kesäkuun 8. päivä. Vitsin. Päivä. Kesäkuun 8. päivä. Kesäkuuta 2014. Nyt näyttää siitä jalkapallosvideosta.
Joo. Vittu, vähän näyttö oli ne. Vähän musta filmi. Taitaa tulla sote. Älä ihmetele, älkää ihmetele, miksi mä viskin noin läpä kiinni. Mä vaan halusin mistä. Ei se ole, ei se päivä ole vielä tänään, ei. Kun mä kuolen, mun ka, ei. Jäädä himaa jumita, joten hei. Tehdä mitä humita, missä nähdään, se on tänään, mun ka. Niin mä oon tehty niin uusia. Ja mitä tämä on? Häh? Oi. Ilma liitto niin uusi joo. Ja lupaa pysy aitona rankkaa koskaan. Mut ilma liitto niin uusi joo. Mitäs muuta sanottavaa olis? Mä kävelen niin unäten kotiin päin. Hukku päähän. Joo. Moikka. Moi, mä laulan tuuli ja ei laulan kiire. Älä viikata noin, mut laula on järsyttä. Tästä lähtee. Jos hakin tuolla korealla pilven keskellä, viskalla liikkuu. Putoa niin ilmissään. Hiljalleen se ehtin joskus myöhemmin mun luo. Enää ei oo kiire, veli on hiljaa. Yksinäisyys kasvaa ympäröimään mua. Enää ei oo kiire, sulla on joku toinen. Tahdon tietää siitä, en tahtois muistaa sun. Jos oisin siellä mielessä tai jos on sielua, minä perdyn, en enää vasten patoa. Hiljalleen
lapsemi mun luo. Enää ei oo kiire, olen unne hiljaa. Yksinäisyys kasvaa ympäröimään mua. Enää ei oo kiire, sulla on joku nainen. Tahto tietää siitä, en ahdansa muista sua. Jatko vielä jossakin, mä olisin aina kiinni. Itä aloit kävelee, nyt olen matkalla tänään. Enää ei oo kiire, olen juhlan hiljaa. Yksinäisyys kasvaa ympäröimään mua. Enää ei oo kiire, sulla on joku toinen. Tahdon tietää siitä, en tahtois muista sua. Enää ei oo kiire, veli on hiljaa. Yksinäisyys kasvaa ympäröimään mua. Enää ei oo kiire, sun on joku toinen. Tahdon tietää siitä, en tahtois muista sua. En tahtois muista sua. Moi. Mä näin nyt se 30-video. Niin se on ollut 6 minuuttia. Noin 8 minuuttia. En mä tiedä aivan sama. Niin mä menen tänään lätinyöliä. Ne nopeisyö video. Missi vaan oilu video. Niin. Tämä on 30-special video. Jes. Kerrankin. No ja mentiä nää, niin jos kuulette YouTubessa. Joo, missä alkais puhuma? Niin mä pelasin SMV2. Oliko se 30 natsia? Yleensä ois kuolema ja 2 kuolema ja jotain, en minä muista aina. Niin MV3 vähän hermostuin. Eilen ihmisen välttämis tulee melkein muovi. Joo. Mitäs mä äsken is YouTubes? En saanut pelivideon puhelimeen. Niin. En mä keksi mihin mä laittois. Mitä ne olette tehnyt? Laitetaan tuon kommentteihin. Joo, mä olen asunut kommentteja.
pahoittelen, jos leittelen tätä mun naamaani. Mä missä videoko on matka, jos muistin, niin mä oon näis 30 mesialla naamaani. Meinasin sanoa naamaani. Sitten mä muuten vaan teen. Yks koululainen ehdotti, et neis 30 esiin video alka niillä. No, niin. Koitankaa arvatkaa. Alka niillä loppuu. Ehe. Hei, X Leinonen. Käytää tilaa X Leinosen kanava. Se on hyvä pelaama. Ja Niketis. MR Jallu 101. Nyt on vähän kaunis ilma. Just näin. Eilen vähän satoi. Ylsä päivä. En tehnyt enää jalkapallon video kun piti. En mä jaksanut. Pallot on vaan jossain varastosta, en tiedä missä. No joskus kesän päivän. Varmaan heinäkuu tai alkukesästä. Se on mun lupaus, mitä mun pitää nyt tehdä. Onks se aina huppari? Merkki on tämä. Mä näytin edellisen videon, en mä muista, oliko se randomi video vai joku muu. Eilisen videossa. Tänä menee tuli muopi. Oli se Dead Defender. Piti saada 30 nappoa. Sitten oli se muopin. Sitten tuli joku hullu. Noin Cyberi nappaa. Selästä tuli MV3 terminaali. Mä käytin MP7. Ääni vaihdettiin jo kultasena jo. Ouee! Mitä neilo on koulussa maanan tällä viikolla? Minne te mennään arjelle? Me mennään johonkin museoon, missä mä jo uudessa kaupunkissa. Katsotaan mitä eilen kävi. Siitä lasi sinu. Hermostui eilen MS Pokkasi seinä ja Spider-Man laulu tippuus ja siitä vähän hajos lasi ja mä osuisin eilen illa siihen. Katsoisin eilen Transformers Prime. Tämä se mun vesia. Joo, vaan joo. En mä viittinyt aja pyörää ja videoida, sit mä kaadun. Kauheen nälkä. Mä söin vaan aamupalla sinukurtti. Tota vansikka jukurtti. En muista merkkiä. Se on S-Marketissa olevassa hyllyssä. Mitä muuta vois olla? Sanottavasti jo 7 minuuttia kuvattu. Uuee!
nämä sen 30 vesijal. Monta kertaa jo sanonut. Mitäs muut näs ei kesä. Aioni me mennä kesäkuun toinen päivä. Arvaa minne. No nurin jee. Kautta Maaren Maariks. Maaren Maarikseen. Siellä kuulemma lämmin. Kuten Suomessa. Näin Suomessa ei oo lämmin. Juhannukset varmaan mökillä ne on missi. Minä niin ja Niko, mun kaverikaa. Nehän, mit ne on. Niin kuin mä sanoin, se on Niko. En kerro sun nimeä. Siellä mä jo mun enoin. Kin. Yks Niko vaan. Tässä minuutti on kuvattu, oh jee. Ne. Niin kun huomaat ne, mit ne on. Juupupee. Kautta Joonas Sarajuuri. Jos ei vielä nilattu X-Leinonen. Se on niin hyvä. Olen nilannut sen kanavan jo. En tiedä, jos traktoris kuuluu. Musiikki. Oh no. Ja mä perillä taas kiinni Megatron. Ei ollut muuta selittävää. Kunhan vaan keksis. Mitä liive kommentoinu? Mis muuta varmaan aihees? Ja liive sellas vielä liives reum. Jou. Siinä aina on niin aina. En ekstra kuvattu minuutia. Vähän verrattakin tullut eilisestä haavasta. Joopa joo. Eri värisee nauha mitä ennen, mitä ne olla. Ne piti olla valkoiset. Kauheen nälkä. Ostetaan nämä huppari. Joko. Please. En tiedä mistä äitiä ostanut nämä. Mä kuvasin Samsung Galaxy S3 Minillä. Mun on Playori 3, noin Playori 3, mitä on käyttäjän nimi on Jonttu Käy. Nyt käy kaveriksi. Mulla on varmaan miljoona kavereita.
mä en oo mitään huolella sanonut. Mun isoveli on tehnyt se maailman kivoin isoveli, mitä mulla on. Oi, se on. Joo. Moi. Ei nähä vähän ajan jo. Missä huomenna? No moi. Unka. Se siitä. Elämäni unka. Unka. Oi, vähän meni mieleen. En mä keksinyt enää tukee. Joo, se oli kun mä keskin näyttä ja luktoa. Mä sen nyt viilis. Mikään tämän puhelin. Ei meni näppäin lukko. Joo, se on tarjotin, niin huomaan, että taas mä sanoin, niin huomaan. Ei ole leikannut nukkaan. Joo, sanottava mitä. Mä ne huomeaamopalla video kunnon. Ja kappas verisin, kun mä lopetin sen ensimmäisen. Moi. En haastaa sitä, mitä on. Joo. Huomenna pitäisi mennä luokalle retkelle. Joo, joo. Olen pahoillani, jos ne mun kasvoja niin. Mä tuun kylmästä lämpimää. Aiot tulla vielä sisempimää. Kuule, baby, me tavataan vielä. Väärinpäin. Moi! Mä otan kuva. Mä otin samalla kuva kuin mä videoin. Mä pistän Facebookiin promillikuvaksi.
haittaakseen vuonna vähän taloa. Mä en oo kylmästä enemmän. Ei oo tällä kertaa huppari. Voi. Mun lippala unohtuis kouluun. No mä saan se huomenna. Ja moi. Ei oo enää pateen kuva. Ei taas musta pilvi. Tyhmä. Creeper räjähti. Totisesti. No vitsi. Sorry. Niin vaan minä. Mä kävelen nyt kotiin. Jessus, en kaivaa upposta. Moi. Kertokaa. Miten mä saisin läpäivän päälle taas, kun mä halusin toi Messenger. Mä katson leffan niinku. Niinku huomai. Transformers Prime taas. Mahdotonta sanoa tällä resoluutiolla. Oli miten oli. Tämä on tutkittava. Voi olla ansa. Ja yksi botti puuttuu. Pitäisikö kutsua Wheeljack? Minä kuulin. Vaikka Bulkhead ei olisikaan valmiina. Sen kostotempauksen jälkeen Mikon kanssa. Wheeljack pysyköön villinä. Autobotti voi olla pulassa. Ratchet, tuon lääkintä tarpeen. Ei ollut muuta sanottavaa. Niin kommentoita, miten saatais laittaa taas. Mä haluun noin Messenger. Ja jotain peliä. Moi. Ei oo enää muu. Mä laittaa Iropin. Mä HQ12 isoilla. Näin oliks se joku muu, en mä muista enää. Sori. Mä sain noin kaarinokin, mä en tiedä missä noin loput jutut ovat. Joo. Moikka moi, mitä kuuluu?
Oha. Joo, mä kävelen kotiin päin. Moi! Kato muhun, ja mä hajotun koulun vieresellä iskalla. Heti tajun, että on mun maku, samalta tytöltä listalla. Tää tuntuu helpolta, jos niinku ois tunnettu aina. Mut sydämestä muuttuu palainen joku, sen. On mun kuuttuva palainen. Kuuttuva palainen. Kolme lauluina. Tyhmät jutut, naurataan kun puhut. Nä, kun sun tarvitsee. Ei mun tarvitsee. Läpiä, joilla ne tarvitsee. Juntuu helpolta, jos niin ois tunnettu aina. Mun sydämestä muuttuu polonen joku. Sydämestä muuttuu palainen joku. Mun muuttuva palainen. Arvoittaa mitä peli. Muu sydämestä puuttuu palainen sunnuntainen. Muu sydämestä puuttuu palainen sunnuntainen. On mun kuuttuva palainen. Kiitos, että katsoit. Moi, mitä leikkaa? Kun huomasin sun, mulla tuli hitaa. Onks sun nimi Kriikka? Ei kai. Joo, mä tulin koulusta taas. Mä olen meiltä T-paitalla nyt. Joo, koulussa oli huono keli. Ja se oli ihan hyvä keli. Sitten kun viimeisen tunnin. Mitä se oli? Niin, sate jo kukkosti vähän. Mä kovaa niin kauan kuin mä haluun. Mä nukkelymästä lämpimään. Ajatunut mielessä kömpimään. Mulle peipi me tavataan vielä. Auton olemaan moi. Moi, tämä on mun viimeinen, mitä mä teen tänä vuonna. Entä kesällä, entä jouluna, entä ne ennen ikinä ne videoita. Mä annan sen, jos kerkeen mä kuvaamaan. Niin siinä yksi vaan.
hämpinkki. Mä näin joutun 4-5, 4-2 vesiol video. Mulla on 4-5 tilaa. Ei hel. Oho, upsis. Mä kävin mun luona. Oli pakko sinnekin mennä. Naasi mulla on äin. Joo. Nyt kävelen kotiin päin. Äiti mies tulee mä vastaan, moi. Four Cats ja Brita Koivunen, Saku Sammakko vuodelta 1961. Tämä Kinna-ajalle ajankuvalle tyypillisesti käännösbiisi. Tässä on Kari Tuomisaaren suomenkieliset sanat. Kaksi erää on taivallettu musiikin ihmeellistä maailmaa ja olemme edelleen jännittävässä tilanteessa. Mikko ja Mika johtavat 5-4. Nyt on siis Kostellon ja Paten vuoro valita ensimmäinen aihe kolmannesta erästä, koska olette tällä kertaa te tappiolla. Ja kolmannen erän aihepiirit ovat muistojen maisema, vapauden kaiho, herrasmies juoppo, mikä se lieneekään.